mentä laulutuokioon. Mutta nyt kansainvälinen laulutuokio seurateltassa alkaa. Seurateltassa alkaa kansainvälinen laulutuokio. Seuravieraille tiedoksi, että näissä suviseuroissa kaikki seurateltassa laulettavat laulut äänitetään. Valikoima äänitettyjä suviseuralauluja julkaistaan myöhemmin SRK:n Kuule-sovelluksessa. I mötestältet börjar den internationella sångstunden. För mötesgästernas kännedom meddelas att alla sånger i mötestältet under detta sommarmöte spelas in. Ett urval av sommarmötessångerna kommer senare att publiceras i SRK:s Kuule-applikation. International singing is starting in the service tent. Dear service guests, all songs sung in the tent will be recorded. A selection of the recorded songs will be published later on SRK's Kuule app. We will sing English Song of Zion 289. Laulamme englanninkielisen Sionin laulun 289. Oh, yeah.
English Song of Zion 154. Englanninkielinen Sionin laulu 154. English Song of Zion 204. Englanninkielinen Sionin laulu 204. Thank you.
Vi sjunger nu svensk Sion song 177. Laulamme ruotsinkielisen Sionin laulun 177. Svensk Sion song 55. Ruotsinkielinen Sionin laulu 55. Thank you.
Svensk Sion Song 102. Ruotsinkielinen Sionin laulu 102. Laulamme Sionin laulun 257. Thank you.
Sionin laulu 63. Kesäseuraradio. Seurateltassa on nyt puolen tunnin tauko. Kuulet sen aikana kaksi ohjelmaa, Kingdom of Peace